Huomenta ja terveisiä Koh Phanganilta. Tässä on just herätty päiväunilta, köllötelty tuolla riippumatossa pari tuntia ja nautittu näistä ihanista merimaisemista täällä tropiikin lämmössä. Ja teitä varmaan kovasti kiinnostaa nähdä, että minkälaisessa majotalossa meikäläinen majailee, niin otetaanpa tähän väliin pieni kierros. Paikka on Dragon Hut Koh Phanganilla. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin täällä on mopoillakin merinäkymät. Tuossa on respa. High seasonin aikaan siellä on varmaan jonkinnäköinen ravintolakin. Tällä hetkellä ei oo. Tällä sitä ajellaan sitten, kaahellaan pitkin Phanganin katuja ja kujia. Tuossa sitä majaillaan, siinä näkyy riippumatto terassilla. Ja näkymät on tonne merelle. Ei pöllönpää. No niin, käydään katsomaan miltä mökissä näyttää. Sieltä löytyy spa-osastoa, lämmin vesi tulee, se ei ole aina niin itsestäänselvää täällä. Ja tämähän on luksustason bungalowi, koska tässä on myöskin ilmastointi. Sekään ei ole ihan niin selvää, että semmonen löytyy. Noin. Siellä on työnurkkaus. Ja sitten mennään tänne parhaalle osastolle, eli terassille. Ja voi mitkä maisemat tästä avautuu. Näin.